alustuksen. Hyvä. Eli katsotaan sitten lyhyesti, mikä tämän Blue Action Panos-projektin sisältö on. Eli tosiaan meitä on 18 projektipartneria Itämeren ja Pohjanmeren alueelta, siitä siis nimi Panos, eli Baltic Sea ja Northern Sea. Ja meitä on 11 maata tässä mukana, projektin kesto on 4 vuotta. Ja yhteensä tässä on 12,4 miljoonaa euroa nyt budjetoitu tälle alueelle. Ja tätä projektia koordinoi Submariner Network for Blue Growth, joka toimii sitten pääpartnerina ja katsoo, että projekti rullaa hyvin eteenpäin. Ja tosiaan tässä on kaikki meidän partnerit, eli Suomen lisäksi täältä on Union of the Baltic Citiesia edustamassa Turku. Ja muuten meillä on tämmöisiä kansallisia tutkimuslaitoksia, yritystukea esimerkiksi Innovatum Science Park tarjoaa Ruotsista. Ja sitten meillä on kommunikaatiopartnerissa esimerkiksi Food and Biocluster Tanskasta. Mutta muuten tämmöinen monimuotoinen konsortio. Ja tosiaan tämä Blue Action Panos-projekti keskittyy tähän merimission objektiiveihin, eli tukee tätä Euroopan vihreää sopimusta. Ja tässä on sisältönä merimissiossa biodiversiteetin tukeminen, merialueiden saastuneisuuden vähentäminen ja sitten siirtymä tämmöiseen ilmaston kestävään siniseen talouteen. Ja nyt halutaan sitten siirtyä suunnittelusta tekoihin, eli tässä on tarkoitus sitten skaalata jo olemassa olevia ratkaisuja Itämeren ja Pohjanmeren alueella ja siirtää niitä sitten hyviä käytäntöjä maasta toiseen. Ja erityisesti tässä on keskiössä sitten yhteisöt tällä alueella, eli toivotaan mahdollisimman monimuotoisia hakemuksia erilaisilta toimijoilta ja tämmöisiä innovatiivisia projekteja, jotka nimenomaan keskittyy näihin käytännön toimiin. Et ei niin paljon tutkimusta, vaan ihan tämmöistä käytännön vaikutusta haetaan tässä projektissa. Ja tosiaan tässä voi sitten hakea kaikkiin näihin merimission 3 eri teemaan liittyen, eli hyvin laajalla skaalalla voi näitä aiheita sitten ideoida. Eli merialueiden suojelusta niin näiden sisävesien kuin merialueiden suojeluun liittyen ja biodiversiteettiin liittyen ja monimuotoisesti saastuneisuuden ja pilaantuneisuuden ehkäiseminen ja sitten tämä sininen talous eli kiertotaloutta, hiilineutraalia kestävää toimintaa halutaan tukea tässä. Ja meillä on sitten 3 sisäprojektia, eli tämä on yksi tämmöisestä merimission Lighthouse-projekteista ja sisäprojektit on tuolla Atlantic Arctic-alueella. Sitten on Tonavan alueella ja Välimeren alueella vastaavanlaiset projektit, joissa myös rahoitetaan kaikkia 3 merimission teemaa. Ja visio on tosiaan tässä se, että tarjotaan tukea näiden paikallisyhteisöjen hankesuunnittelulle. Ja näitä on nyt sitten 2 erilaista, eli tämmöiset yhteisövetoiset, eli community-led actions, ja sitten tämmöiset transition agendas, eli tämmöiset enemmän desktop study-tyyppiset siirtymäagendat ja tämmöiset suunnitelmat, miten päästään siihen tilasta toiseen. Ja Blue Action Panos tarjoaa teknistä tukea ja tiedonjakoa monella tavalla. Mutta siirrytään tästä nyt sitten tarkemmin tuohon haun sisältöön, eli ole hyvä, Eero. Kiitos. Mä kaappaan tämän esityksen, toivottavasti lähtee toimimaan. Eli mä käyn lyhyesti läpi tämän haun teknisiä yksityiskohtia, miten se haku käytännössä tapahtuu. Eli tässä haussa on 2 erilaista instrumenttia. Yhteisöjohtoiset toimet, eli Community-led actions, myöhemmin puhutaan CLAsta. Ja sitten nämä siirtymäohjelmat, Transition Agendas, ja myöhemmin puhutaan TAsta. Eli nämä CLA ja TA tulee vilisemään täällä tekstissä, ja ne on 2 aika erilaista instrumenttia. Tämä Community-led actions, niin siinä puhutaan konkreettisista toimenpiteistä, ratkaisuista, jotka on linjassa noiden merimission tavoitteiden kanssa paikallisella tasolla. Ne on isompia verrattuna sitten taas noihin siirtymäohjelmiin TAhan, jotka on pienempiä, joiden tarkoituksena on tehdä suunnitelmia, strategioita, blueprintteja
tiekarttoja, että miten näihin mission tavoitteisiin olisi mahdollista tulevaisuudessa päästä. Ja käydään näitä hiukan yksi kerrallaan tai erikseen tuossa läpi. Tässä on muutama sääntö, joka koskee näitä molempia hakuohjelmia, CLA:ta ja TA:ta. Että niiden pitää olla linjassa näiden merimission tavoitteiden kanssa. Eli siellä oli nämä biodiversiteetin ennallistaminen ja säilyttäminen, siellä oli tämä saasteiden vähentäminen ja saastumiseen on siis, siinä on huomioarvoista se, että esimerkiksi rehevöityminen on saastumista tässä kontekstissa. Ja sitten siellä oli tämä kestävä sininen talous, eli miten päästään kohti hiilineutraalia kiertotalous tulevaisuutta Itä- ja Pohjanmeren alueella. Ja tämä alueellinen ehto on sellainen, että siis hakijoiden tulee olla maasta, joka on BANOS-alueella, ja Suomihan siihen kuuluu, eli oletettavasti läsnäolijat on suomalaisten organisaatioiden kanssa toiminnassa tai toimii niiden puitteissa, niin ne kuuluu tähän BANOS-alueeseen. Ja nämä haut tai hakemukset, ne voi sisältää toimintoja yhdessä tai useammassa BANOS-maassa. Ja myös sen tavoitellun toiminnan ja sen vaikutuksen pitää kohdistua tähän BANOS-alueeseen. Eli tässä on tavallaan tämmöiset periaatteelliset lähtökohdat näihin molempiin hakuinstrumentteihin, CLA:han ja TA:han. Ja tässä on vähän, että miten ne rajautuu ja miten ne ehkä eroavat toisistaan, on se, että nämä CLA tosiaan on toimenpiteitä, eli siellä ihan konkreettisesti tehdään asioita, jotka sitten parantaa meri- tai sisävesiympäristötilaa halutulla tavalla tai muuten on linjassa näiden missiotavoitteiden kanssa. Ja tässä on huomioarvoista se, että tämä sisältää myös sisävedet, eli järvet, joet. Ja Suomi tietenkin järvisenä maana, niin täällä on varmasti kiinnostusta myös siihen toimintaan. Ja tämä area-based tässä tarkoittaa sitä, että sen pitää kohdistua johonkin tiettyyn alueeseen, eli ne toimenpiteet pitää kohdistua johonkin alueellisesti rajattuun alueeseen, ja siinä pitää hyödyntää sitä paikallista tietoa ja paikallista ymmärrystä siitä, minkälaiset erityispiirteet kussakin paikassa on. Ja sitten taas nämä TA:t, Transition Agendas, niin ne on enemmän just tällaisia tiekarttoja, blueprintteja, suunnitelmia, strategioita siitä, että miten näitä merimission tavoitteita voitaisiin tulevaisuudessa saavuttaa. Ja siinäkin tehdään monivuotinen suunnitelma siitä, että miten tämä tehty strategia saavuttaa, tai sen avulla mahdollisesti saavuttaa näitä merimission tavoitteita. Ja tässä on sitten vähän näistä, mitä kriteereitä näillä rahoitettavilla hankkeilla sitten on. Että tämä yhteisöjohtoiset toimet, niin niissä haetaan sellaisia konsortioita, jotka pystyy toteuttamaan suuria hankkeita, joilla on vaikutusta siihen merimission tavoitteeseen, saadaan edistettyä niitä tavoitteita. Ja ne rahoitetut hankkeet on selkeästi isompia, että ne on 200 000 2 miljoonaa euroa. Ja sitten taas nuo TA:t on pienempiä, maksimissaan 100 000 euroa, ja ne on yksittäisiä yhden organisaation kokonaisuuksia tai pieniä konsortioita, joissa kehitetään sitten näitä suunnitelmia, tiekarttoja ja niin edelleen. Ja tässä on huomion arvosta se tässä koko haussa, että yksi entiteetti, organisaatio voi olla mukana vaan yhdessä hankkeessa rahoitettuna. Voi se rahaa vaan yhteen hankkeeseen. Ja se sisältää sekä CLA:n että TA:n. Ja tämä entiteetti on käytännössä määritetty BIC-numeron avulla, eli mikäli organisaatiossa sattuu olemaan useampi BIC-numero, niin saattaa olla, että silloin voi eri BIC-numerolla osallistua hakuun, mutta tämä on syytä varmistaa sitten vielä sen kansainvälisen helpdeskin kautta, että mikä tämä hakukelpoisuus sitten siinä tilanteessa on. Mutta lyhyesti yksi rahoitettu hakemus per organisaatio.
Tässä on esimerkkejä aktiviteeteista, jotka vois ajatella, että saa tukea tästä rahoituksesta. Tuossa on noita CLA-esimerkkejä, että siellä on just toimenpiteitä, jotka on konkreettisia, että perustaa suojelualueita, tehdään ennallistamistoimenpiteitä, otetaan mukaan paikallisia toimijoita, käytetään luontopohjaisia ratkaisuja ja niin edelleen. Ja näistä löytyy kattava lista tuolta Blue Action Panosin sivulta ja myöskin tuolta chatista nyt Lotta on siinä ansiokkaasti jo lisäillyt niitä. Ja sitten taas noi TA:t, niin kuin näkyy, niin siinä on enemmän käsitteellisellä tasolla, että siellä on strategioita, siellä on suunnitelmia, siellä on blueprintteja. Eli tavallaan kehystetään se ajatus siitä, että millaisilla toimilla mission tavoitteisiin olisi tulevaisuudessa mahdollista päästä. Sitten se, millaista tukea teille on saatavilla, niin tärkeimpänä ehdottomasti on tuo kansainvälinen BAB Helpdesk, eli se on koko tämän meidän konsortion yhteinen helpdesk, ja siellä vastataan kysymyksiin esimerkiksi hakukelpoisuudesta, konsortion rakenteesta, mitkä jäsenet sopii siihen niin edelleen, miten budjetti jakautuu. Ja sitten taas tämä National Contact Point, eli niin me ollaan täällä auttamassa teitä löytämään se oikea informaatio, eli mikä informaatio teille on relevantti ja mikä tässä suomalaisessa kontekstissa olisi semmoista, että te löytäisitte sen oikean informaation äärelle. Ja sitten mä kehottaisin teitä osallistumaan noihin BAB-webinaareihin, joita nytkin on jo 2 kalenteroitu helmikuun alkupuolelle. Ja siellä on tämä yleisinfovebinaarit, missä käydään läpi tätä BAB-rahoitusinstrumenttia vielä sekopäisenä mitä nyt. Ja sitten on tämmöinen inspiraatio-webinaari, missä sitten tavallaan enemmän ehkä liikutaan siinä, että minkä tyyppisiä hankkeita sitten voisi tulevaisuudessa olla. Nämä yksilölliset konsultaatiot, nämä on saatavilla myöhemmässä vaiheessa, käydään sitä läpi hetken päästä. Ja sitten tuolla nettisivuilla on toi yleisimmin kysymykset ja sitten päivitetään jatkuvasti. Ja esimerkiksi tästä tilaisuudesta esiin nouseva kysymykset, ne voivat päätyä tuonne sivuille, että jatkuvasti tässä konsortion sisällä päivitetään sitä tietoa, että millaiset kysymykset nousee pinnalle ja miten ehkä sitä informaatiota on syytä jakaa enemmän eteenpäin. Ja sitten meillä on linkki tuollaiseen hubiin, jossa jaetaan tietoa ja jaetaan yhteystietoja kiinnostuneista potentiaalisista yhteistyökumppaneista. Eli siinä vaiheessa, kun lähtee sitä konsortio rakentamaan, niin tuo Blue By on hyvä alusta sen alkuamiseen. Ja sitten tässä tavallaan tässä koko Blue Action, eli tässä Lighthouse, mitä Kristiina aikaisemmin esitteli, niin siellä on myös tulossa webinaareja ja on mahdollisesti workshoppeja ja muuta vertaistukea saatavilla. Eli tavallaan tätä ekosysteemiä kannattaa seurata, että miten se tieto olisi mahdollisimman hyvin saatavilla. Sitten meillä on tämä haku on siis 2-vaiheinen ja aluksi pitää lähettää tämä PIF Project Idea Form ja tämä PIF on edellytys sille, että saa tätä yksilöllistä konsultaatiota. Eli PIFin lähettäminen onnistuu hankkeen nettisivujen kautta ja kun se PIF on lähetetty, niin sen jälkeen aletaan haarukoimaan sitä yksilöllistä konsultaatioaikaa sen PIFin lähettäneiden tahojen kanssa. Ja sitten kun PIF on lähetetty ja kun yksilöllinen konsultaatio on pidetty, niin sen jälkeen on mahdollista laittaa sisään toi varsinainen hakemus. Ja sitten mä näytän tuon aikajanan hetken päästä, mutta se varsinainen hakemus tietysti mikä sitten evaluoidaan rahoituksen saamiseksi. Ja tässä näkyy tämä aikajana. Ja me ollaan tällä hetkellä tuossa siinä vaiheessa, että näitä PIFejä on otettu jo vastaan. Ja tässä on nyt pari kuukautta aikaa vielä se PIFi laittaa. Mahdollisuuksien mukaan niitä kannattaa tietenkin laittaa ennen tuota deadlinea, koska silloin on mahdollista alkaa haarukoimaan teille jo niitä
yksilöllisiä konsultaatioaikoja, joka on siis edellytys sille, että voi lähettää ylipäänsä täyden hakemuksen. Ja sitten sen varsinaisen hakemuksen määräaika on toukokuun 29. päivä. Arvioinnit tapahtuu kesällä alkusyksystä ja sitten tarkoitus olisi, että kaikki hankkeet aloittaa tämän vuoden marraskuussa. Ja tässä on tämä aikajana noin pääpiirteissä. Tässä ei ole nyt syytä pidemmälle mennä tähän niin kuin varsinaisen hakemuksen arviointiin, mutta me ajateltiin, että se olisi hyvä tuoda teille julki, jotta te tavallaan osaatte odottaa, että minkä tyyppisiä asioita siinä sitten katsotaan. Että siinä on 3 kriteeriä, joista ykköskriteeri on relevanssi, eli miten se sopii tähän koko haun ajatukseen. Että onko se kunnianhimon taso sopiva, onko se innovatiivinen, onko se tehtävissä oleva. Ja sitten siinä mitataan sitä impaktia, että onko se mitattavissa ja miten se on mikä sen yhteiskunnallinen vaikutus on, mitkä on taloudelliset tai teknologiset vaikutukset. Ja sitten tärkeänä tietysti sen implementaatio arvioidaan, eli miten hyvin se on suunniteltu tehtäväksi. Ja onko se työsuunnitelma, onko ne resurssit ja henkilöt riittävät ja sopivat siihen aiottuun työhön. Ja se tärkeänä myös, että millä tasolla siinä on tämä sidosryhmien ja kansalaisten osallistaminen tehty. Ja eettiset näkökulmat on tietenkin syytä ottaa huomioon. Sitten vielä tässä mainos tästä Blue Biomatchista, joka on siis alusta, jota voi hyödyntää siinä vaiheessa, kun miettii sitä konsortion rakennetta ja miettii ehkä potentiaalisia yhteistyökumppaneita. Ja tässä esitys, että mulla ei sen enempää, että mun puolesta voidaan nyt siirtyä siihen kysymys- ja vastausosioon, että onko siellä Lotta jotain noussut siellä chatista? On. Täällä on itse asiassa heti ensimmäinen kysymys, mikä tuli, niin Kristiina taisi ehtiä siihen jo vähän vastaavaankin. Kysyttiin tästä, että voiko sama organisaatio hakea sekä CLA että TA-rahaa samassa haussa. Haluatteko? Joo, eli se on tosiaan vähän vaikea. Niin, halutaanko me siirtyä tähän Q&A-sessioon? Voidaan nauhoitus Niin, jos joo. Tähän. Pitäisikö nämä chat-kysymykset pitää siihen? Voidaan käsitellä chat-kysymykset siinä. Siis ei laiteta pois päältä nauhoitusta. Vai laitetaan? Laitetaan vaan niistä. Laitetaan nauhoitus pois päältä.